Ei ole koira-ihmistä karvoihin katsominen. Helena Variksen romaani Kimeerit kertoo Norasta, joka asuu Briteissä, mutta sitten hommat menee elämässä vähän miten sattuu ja se joutuu muuttaa Suomeen ja sitten se saa kuulla hyytämän perhesalaisuuden. Nora asuu isoveljensä ja vanhempiensa kanssa Briteissä. Elämä on ihan mukavaa, mutta sitten isoveli meneekin ja laittaa sen tyttökaverinsa kanssa verinäytteet lapraan, että ne sais selville jotain sukuperimäjuttuja sun muuta. Ja sitten Nora vanhemmat saa kauheet pultit siitä. Ja sitten kohta pitääkin pakata laukut ja kadota siitä brittielämästä. Sitten Nora päätyy Suomen Mikkeliin ja siitä se uusi elämä sitten siellä vähän kaukaisempien sukulaisten kanssa alkaa. Toisaalta siinä on ankeuksia, toisaalta sen serkku Pete on tosi hottis jäbä ja Nora käy siihen kuumana, mutta sitten Pete jos sitä mieltä, että serkumpi olisi herkumpi. Ja siinä on kaikenlaista ongelmaa ja sitten se perhesalaisuuskin sieltä vähitellen selviää. Ja sitten on kaiken näköisiä pahiksia perässä ja miten hän siinä käy. Pääasiassa pätevästi kirjoitettu varis on kuitenkin tehnyt pitkän uran osaa istutukset ja lunastukset ja kaiken tämmöisen. Nora on ihan jees hahmo, ne sivuhahmot on kiinnostavia. Tämä maailma on luotu ihan mielenkiintoisesti, joskin myös hieman hämmentävästi, koska siihen, että mistä se Noran perhesalaisuus ja muut jutut on peräisin, on kysytty apua tältä kaverilta ja mä en ois ehkä. Siinä mielestä on mielenkiintoinen, että Varis on ottanut käytännössä semmoisen niin parituhat sivuisen YA-trilogian ja puristanut sen tiiviisti tämmöiseen reiluun 200 sivuun. Et siinä mielessä tämä oli osoitus siitä, että tiiviistikin voidaan kertoa tämmöistä vähän eppisempää spefi meininkiä Ja noin periaatteessa tämä toimii ihan jees. Kunhan on ensin onnistunut tarpoon läpi ne ekat 60 sivuja, jotka on ihan kauheet tervajuontii. Vaikka Varis osaa nämä hommat, niin valitettavasti sortuu tässä monen kirjailijan tämmöiseen perus perusmukaan, eli niitä tiettyjä juonenpalasia vaan haudotaan ihan kauheasti liian pitkään. Ja kuvitellaan, että se pitää lukia mielenkiinnon yllä, kun päinvastoin se tekee siitä ihan kauheata puurtamista, koska siinä pitää lukea se joku 50 sivua tätä kirjaa ennen kuin Noran sukulaiset vihdoin paljastaa sille, että mistä tässä on kyse. Arvaatteko, mistä siinä on kyse? Se on kimeeri! mä en ois ikinä arvannut esimerkiksi tämän kirjan nimestä. Ja sit siinä tulee se 50-60 sivun välillä lisää informaatio siitä, että mistä tää kimerijuttu tulee, kun niiden DNAssa on puoliksi ihmistä, puoliksi koiraa ja mitä täällä tapahtuu. Mutta muinaiset egyptiläiset ja niitä auttaneet avaruusolennot. Ja sitten mä olin vaan sillä ensin nauroin tälle jutulle, sitten mä rupesin pohtiin, että kuinkahan paljon Helena Varis on itse asiassa kärryillä näistä niinku tämmöisestä muinaiset astronautit salaliittoteoria koska vaikka se on sinänsä ihan hauskaa läpändeerosta, että se on tässä niin se pohjasyy, mutta kun niillä teorioilla on tänä päivänä todella vahvasti kannatusta, vain ja ainoastaan äärioikeiston piirissä, koska ne liittyy hyvin olennaisesti tämmöiseen valkoinen ylivaltameininkiin, missä ajatellaan, että vaan valkoiset tyypit on voinut saada jotain järkevää aikaan. Ja sitten muualla, esimerkiksi Afrikassa, siihen on tarvittu jotain avaruusolentoja, että on päästy teknisesti kehittymään niin pitkälle. Siinä on aika pahasti samaa henkeä kuin siinä, kun tutkimusmatkailijat pääsi aikanaan sinne Suurtsimpaven raunioille, jossa oli kivimuuri ja muuta. Ja sitten oli tavalla, että hei, tämä on varmaan pappiskuningas Johanneksen linna, koska ei voinut tulla mieleenkään, että Afrikassa asuvat ihmiset olisi rakentanut muutakin kuin savimajoja. Toki siinä on myös Stonehenge-meininkiä mukana näissä asioissa, mitä väitetään, että ufot on käynyt täällä auttamassa ihmisiä rakentaan, mutta se oli vaan mun mielestä jotenkin niin kuin outo päätös, kun ottaa huomioon, että tässä kirjassa otetaan noin niin kuin muuten kantaa äärioikeistoon vastaan ja sitten ne ihmehihulit, jotka näitä kimereitä metsästää, niin nimenomaan maalataan tämmöiseksi äärioikeisto Ja sitten tässä oli nyt tuntu, että ei ollut varis tai muut teosta tekemässä auttaneet henkilöt ihakartal siitä, että mistä niin kulloinenkin salaliittoteoria on lähtöisin. Se jätti mulle vähän oudon fiiliksen tästä kirjasta sinänsä sitten kun me päästään sen ekan 60 sivun ohi, niin tämä on ihan mielenkiintoinen, äärimmäisen ennalta arvattava, mutta ihan mielenkiintoinen. Mä tykkään siitä, että Nora käy kuumana siihen serkkuunsa. Mä en tykkää siitä, että sen serkku ei sitten niinku lämpiä ja sit ne ehkä vähän niinku lämpiä ja sit siinä on ihme takan edessä rentoutumiskohtaus. Ja sitten kun ne ei pane siinä, niin mä olen sellainen, niin kuin, että huoh, ja sitten vähemmän yllättäen löytyy ratkaisuja sille, että minkä takia ne sitten voikin olla kimpassa lopulta ja muuta tämmöistä. Ja sitten sit kun tässä on niinku muitakin kiinnostavia juttuja, kuten se, että kimereitä oli myös niinku kissa-ihmisiä, härkä-ihmisiä, skorpion-ihmisiä ja sun muuta. Mutta tässä on niinku pari kissa-ihmistä ja sitten muuta vaan niinku tai jotain, koska niitä on jahdattu vuosisatojen ajan ja sitten se oli mun mielestä vaan jotenkin tylsää. Sitten niillä kaikilla oli joku erikoiskyky ja ne, ne oli tihty ihan ok, mutta nekin oli vähän tylsiä. Ja sitten siinä oli kaikkea muutenkin semmoista niin kuin vähän hassua maailman kuten se, että jos niitä kimeroitaan niin kuin joitain tuhansia, alle 10 000 koko maailmassa, ja silti ne salaseurajampat onnistuu jotenkin maagisesti jahtaa niitä kuin ihmisiä, jos on joku 9 miljardia. Joo, mä ymmärrän, että sitä konfliktia piti rakentaa, mutta kun en mä niin kuin ihan kauheasti lämminnyt tälle. Hyvä puoli on se, että on äkkii ohi. Ja tosiaan ne ihmissuhdekuviot ja muut timet on ihan jees. Ja loppupuolella se loppuratkaisu pahista vastaan tulee vähän äkkiä. Ja mä en ollut ihan varma siitä, että kuin uhkaava on pahis, jonka nimi on Nyyssönen. En mä jaksanut innostua tästä kirjasta. Tässä on paljon hyviä juttuja, mutta kokonaisuutena tässä on parasta se, että joku se reilu 200 sivua. Mä olisin vähän miettinyt enemmän näitä salaliittojuttuja, vaikka se ihan kätevästi ratkaski sen. Tai tavallaan se salaliittojuttu ja se, että ja avaruusolennot on tehnyt geneettisesti, nämä on hyvin olennainen osa sit sitä loppuratkaisua. Mutta sitä alkuun on tosi vaikea antaa anteeksi, se on vaan niin absoluuttisen tylsä si hillotaan sitä täysin lukijalle selvää asiaa, että se Nora on kimeeri ja sitten sekin, että se tulee sieltä Briteistä Suomeen ja sit tässä on jonkun verran semmoisia niin kuin Oo, oh, Suomessa tehdään tämä asia eri tavalla kuin Briteissä, mutta koska mä oon suomalainen, niin mä tiedän tämän jo, ja sitten se ei ihan kauheasti antanut sekin vaan niin kuin pitkitti sitä tarinaa. Jotenkin tämä vaan niin kuin tuntui tosi pitkältä kirjalta, kun otti huomioon, että ei ollut sen pidempi kuin se reilu 200 sivu. Et jos nyt on niinku tosi kova Helena Varis tai Spiffy fani, niin voihan tämä nyt niinku lukee. Valitettavasti niinku sitä alien juttu lukuun ottamatta että tässä on tahraton huumori hirveästi oo. Että mä toivoisin, että se eka 60 sivu olisi vaan niinku heitetty meneen tästä. Ja Nora olisi asunut alun perinkin Mikkelissä, tiennyt olevansa Kimeeri. Ja sitten pahikset olisi ilmestynyt sinne kaupunkiin ja siitä olisi niinku aiheutunut se konflikti. Kun sit siinä olisi voitu viettää aikaa niiden hahmojen kanssa spedeilyyn, mikä oli se kiinnostavin osa tätä tarinoa. Mutta tämmöisenään, niin tätä ei voi kyllä niinku oikein suositella, mikä on sääli, koska tässä oli hyvinkin juttuja, mutta niinku. lähinnä jäi vaan semmoiset fiilikset, että Petä nyt vaan oli idiootti, kun ei voinut nyt särkun kanssa ruveta heilasteleen. Ja mä en tiedä, riittääkö se teille. Mulla se ei riittänyt.